Mulla on tänään vähän uutta sponsoria tullut kanavalle, eli Dew, sähköpyörävalmistaja. Ne tekee yleensä semmosia aika halpoja sähköpyöriä, mutta mä kysyin niiltä, että mikä olisi teidän kallein sähköpyörä, ja ne lähetti mulle tän. Eli tää on Dew King 750 sähköfillari. Tää on noin 1500 € hintaluokassa. Käyttämällä tuota mun koodia sä saat vielä semmosen pienen extra alennuksen siihen ja sit sä tuot tätä kanavaa. Mut hei, lähdetään pienelle testille ja itse asiassa heti ensimmäisenä luvassa olisi toi ylämäki. Nimittäin se on kaikista jyrkin ylämäki, mitä nyt täältä lähistöltä löydän. Joten katsotaan, riittääkö 750 wattia oikein ton mäen nousuun. Ulkonäöllisesti tämähän on hyvinkin simppeli sähköpyörä. Koko musta, pelkästään Dewn logot löytyy. Näyttö, ehdottomasti diggaan tästä. Tää on hyvin erilainen, mitä monissa muissa sähköfillareissa on ollut nämä näytöt, niin mä tykkään vähän vaihtelusta. Harmikseni huomasin, että toi teholuku ei pidä paikkansa. Musta tuntuu, että se on yhden nollan liian vähän, eli toi pitäisi olla 960 wattia eikä 96 wattia. Mutta nyt meillä tulee tää ylämäki. Katsotaan, mä yrittäisin semmosella ihan pienellä kevyellä poliin avustuksella tässä vähän katsoa, että en mä halua kuitenkaan tähän tössää. Joo. Mä poljen siis tosi rauhallisesti. Ihan rauhallisesti. Okei. Ehkä tässä ei just tarvinnut ehkä polkea ollenkaan. Taisi näköjään varmaan mennyt kokonaan sähköteholla. Mikä on kyllä aika hyvä, koska toi on todella jyrkkä ylämäki. Niin, siinä ehtii jo nimittäin vauhtikin hiipuu ihan huolella. Tää ylläpitää tämmöstä noin 33-32 kilometrin tuntivauhtia ihan hyvin tämmöisellä auraamattomalla lumipolulla. Et varmaan tossa asfaltilla enemmän ehkä sitten noin ne vajaa 40 todennäköisesti pääsee. Eli tälleen vaihdetaan vaihteita. Se on niinku tossa peukalolla vaan napsutetaan noin vaihteet. Hydrauliset levyjarrut. Tuntuu itse asiassa yllättävän hyviltä. Niinku aika napakka, hyvä purenta. Aika pitkät nää on kyllä, että ei mitenkään ihan hirveän ergonomiset oo. Ja ergonomiasta puheen ollen, niin tässä on ehkä yksi kapeimmista ohjaustangoista, mitä mulla on ollut sähköpyörissä testissä. Et se kyllä vaikuttaa tähän ohjattavuuteen aika paljon, että tää tuntuu aika paljon niinku herkemmältä kuin monet muut. Et mä ehkä itse kyllä ostaisin tähän pidemmän, niinku leveämmän tangon, koska tää tuntuu, että mä oon vähän niinku ahtaasti tässä pyörän päällä. Wow! Let's go! Ja 50 alamäkeä. That's pretty cool! Tässä on 26 tuuman 4 tuumaa leveät renkaat. Eli nää kuuluu siihen sähköpyöräkategoriaan. Ja ehkä yksi siisteimmistä ominaisuuksista, mitä tulee vakion mukana, niin on nämä lokasuojat oikeesti. Koska ne on niin leveet, että kerrankin on semmoset lokasuojat, jotka oikeesti peittää kaiken. Mä aluksi tossa olin vähän huolissani, että roiskuuko vettä tosta edestä. Kun toi on vähän ehkä lyhyemmän puolinen tosta edestä, mutta ei itse asiassa roisku, mikä on oikein hyvä. Vitsi, täällä on ihana sää. On ihan pilvetön taivas ja aurinko paistaa. Polin avustus on vähän erikoinen. Musta tuntuu, että siinä on semmonen pieni rampa, eli sun pitää hetki polkea ja sit se lähtee messiin. Mutta onneksi meillä on tästä tää puolikaasu, niin me pystymme vähän kompensoimaan sit sitä. Ja se on nimenomaan näitten hupimoottoreiden isona etuna usein niin on toi kaasukaava, koska se helpottaa monissa tilanteissa, varsinkin jos sulla on joku jyrkkä ylämäki tulossa ja sä lähdet paikoiltaan, niin se voi olla aika vaikea ilman tuommoista kaasukahvaa lähtee. Niin siinä mielessä noi on aina, mä oikeesti tykkään näistä kaasukahvoista. Nämä napit on suhteellisen hyvät, ehkä hanskoilla aavistuksen vaikea painaa, että kyllä niitä saa vaihdettua, mutta mulla on tää peukalo murtunut, niin mulle se tuottaa jonkin verran vaikeuksia, että se on edelleen aika kipeä, niin mä en pysty ihan hirveän hyvin painamaan noita hanskat päällä. Kun ilman hanskoja pystyy tosi hyvin, mutta en mä tiedä. Ajetaan vähän tässä asfaltillakin. Tai no täällä mitään asfalttia, tää on ihan vaan
Tää on vaan jäätä. Oh my god, tää on huonossa kunnossa. Ei oo nastoja, en oo laittanut tähän fillariin vielä. Vaikka lokasuojat on hyvät, niin itse asiassa aavistuksen laahausta kuuluu tuolta. Eli niitä pitää ehkä vähän niinku taittaa. Ja sehän näissä on niinku onkin, kun ne tulee kaukaa tuolta Kiinasta. Niin siinä kuljetuksen aikana usein ehtii vähän taittumaan noin. Päästäänkö me polkemaan? Ei. Se ei niinku oikeesti, se ei niinku lähe. Mut jos mä päästän nyt irti esimerkiksi kaasusta, niin joo, se tulee sieltä. 400 wattia, 600 wattia, 800 wattia, 960 wattia. Et siinä on niinku noin pitkä tavallaan ramp up, että se lähtee niinku avustaa tavallaan täydellä teholla. Jos sulle on tärkeää se, että polinavustus on hyvin aktiivinen, niin tää sähköpyörä ei oo ehkä sulle. Mut jos sä pääset sen yli ja tykkäät kaasukahvasta edelleen, niin hei, silloin tää on ehkä sulle, koska tässä on iso akku. Toi 48 volttia 20 amperituntia. Mä en oo vielä ehtinyt tekemään kapasiteettitestiä, mutta sit kun mä oon tehnyt tällä akulle kapasiteettitestin, niin mä lisään sen tonne videon kuvaukseen ne tulokset sitten, niin voitte käydä sieltä siikaamassa. Kaiken kaikkiaan tää kyllä tuntuu kuitenkin hyvin kohtuulliselta paketilta. 1500 € näin isosta akkukapasiteetista, kuitenkin yllättävänkin vääntävästä moottorista. Niin kyllä se silti tuntuu, että se osuu aika hyvin sinne hinta-ominaisuuskategoriaan. Jousitus oli itse asiassa ihan kiva, sen saa lukkoon tosta, jos sen haluu. Ensifiilikseltä ihan hyvä. Saa nähdä mitä Dew lähettää mulle vielä tossa sitten kun kevät alkaa, että saataisko ihan niitä vähän halvempiakin sähköfillareita testiin. Mä oon pitkään halunnut semmoista D3F kokeilla, niin mä toivon, että mä saisin semmoisen testin. Tässä Dew sähköpyörän unboxauskokemus. Eli ne lähetti mulle tän sähköpyörän paletilla ja paketti oli kieputettu tommoseen mustaan muoviin. Nyt on ensimmäistä kertaa Dewlta pyörää, niin pitää tsiikailla vähän tarkemmin. Eli täällä on tämmöstä paksua kaksikerroksista pahvia molemmin puolin. Ja kyllä tää näyttäisi niinku olevan kaikin puolin hyvin suojattu, ainakin tämmöisellä paksulla vaahtomuovibiiteillä. Ja nostetaan tää täältä ulos ja sittenhän me päästään puuhailemaan. Sitten otetaan pyörä ulos paketista. Tarkastellaan kans pyörän kanssa tullut pieni pahvilaatikko. Eli siellä mukana tuli tosiaan vaan yksi tämmönen pahvilaatikko, joten mä oletan, että kaikki työkalut ja muut jutut on täällä hyvin tiiviisti paketoitu. Polkimet, jalka, ohjekirja plus työkalut, 3 ampeerin laturi. Istuimessa jo on heijasti, mutta paketin mukana tuli vielä toinen heijastin tonne taakse, joten voit käyttää sitäkin sitten johonkin toiseen fillariin vaikka. Täällä istuimen putkessa näyttää olevan tämmönen pieni jousitusjuttu, eli tää joustaa joku 4 senttiä, 4-5 senttiä joustaa suurin piirtein. Eli vaikka tossa fillarissa ei oo takajousitusta, niin tää vähän helpottaa sit sitä. Tätä palettia voi myös käyttää tähän pyörän kasaustelineenä, vähän niin kuin mä teen tässä. Kun sä otat noin suojamuovit pois, niin vältä noita terävien esineiden käyttämistä, että sä nyt naarmuta sit sun uutta pyörääs. Laitetaan toi satula paikoilleen. Tangon kiinnitystä varten pitää poistaa noin ruuvit stemmistä. Koeta kiristää se tanko mahdollisimman suoraan ja otat työkalut mukaan sitten ensimmäiselle ajolle, niin voit säätää tangon sopivan asentoon. Kun näitä on vähän löysytetty, niin sitten katsotaan, että tanko vaan menee suoraan. Siellä on toi latausportti on tuolla sisällä, se on aika syvällä, niin tässä niinku vaikuttaisi olevan jonkin asteinen vesisuojaus kuitenkin ton kun laittaa tohon. Niin. Poista etuhaarukasta kuljetuksen ajaksi asennettu akseli. Ennen renkaan asennusta löysytä akselissa olevat ruuvit, jotta rengas menee paikoilleen. Kiristä akseli huolella ja varmista ensimmäisen ajojen aikana, että ruuvit pysyy varmasti huolellisesti paikoillaan. Ruuva jalka paikoilleen. Asenna etulaukaisuoja ja etuvalo samaan aikaan. Tsiikataan tää näyttö nyt vielä. Ja lähdetään sen jälkeen pienelle ruisingille, jos vielä päivänvalo riittää. Eli tuot kun painaa plussaa,
niin sieltä tulee etuvalo päälle. Valitettavasti takavaloa meillä ei tässä oo, mutta mä annan sen nyt kyllä anteeksi, koska tässä on niin hyvä tää takalokasuoja, se menee ihan tännekin asti. Ja etulokasuojakin on hyvä, mutta toivoisin, että se venisi vielä jonkin verran vähän eteenpäin, vaikka esimerkiksi tohon asti, niin ei tulisi sitä ainakaan mitään roiskeita. Mutta mä annan koko renkaan levyyset ja silleen. Painamalla plussan ja miinuksen vasemmasta kytkimestä samaan aikaan pohjaan, niin pääset näytön asetuksiin. Sitten navigoimalla P04-asetukseen, niin pääset vaihtamaan nopeusrajoittimen nopeutta. Rajoittamattomana pyörä kulkee noin 40 km tunnissa, mutta voit asettaa nopeuden mihin tahansa 28 ja 70 km tuntinopeuden välillä. Niin kyllä se lähtee. Jos sua kiinnostaa ostaa itse asiassa tää mun testissä ollut sähköpyörä ison alennettuun hintaan, niin ihmeessä käy liittymässä tonne mun Discordiin, niin siellä mulla on paljon näitä mun testissä olleita sähköpyöriä myynnissä.